jos katsoo tätä hirsiseinää, mikä on saanut tänä aamunakin vähän vettä, niin tämmöinen ehjä hirsi on 37, jopa alle 40. Sitten kun on tämmöinen, missä on pienikin halkeama, sen yläpuolella se on 40, mutta tuossa urassa se on 70. Tässä 40, 60, 64. Tämä on sisältä sama kohta. Ja mä katsoin tuo polttopuitakin, niin oikein kuivat on 30, 25. Mutta sitten on tämä pohjoisseinä, mikä on täysin ehjä hirsi. Mutta tätä ei ole aurinko paahtanut. Tämä itse asiassa on jopa tasaisesti kosteempi kuin aurinko ei ole tätä kuivannut. Vaikka tätä ei saanut niin paljon sadetta tässä. Tässä on eilen saunottu sauna. Sama hirsisein. 35. Uskomatonta, että tämä on käytännössä kuivempi kuin toi talo tuolta sisältä. Se lämpö on varmaan niinku kuivannut. Niin lisätään vielä se tästä mittarista, että tämä kanhydrometeri tekee semmoisen, tämä ei ole pintakosteusmittari, niin kuin ne ei ole kuin kaksipiikkiset, vaan tämä mittaa semmoisella sähköisellä pallolla, mikä on tuosta kärjestä. Jolloin kun sä tuut tämmöiseen kulmaan, niin sä saat aina ison arvon, koska se pallo on nytten niin kuin 3/4 peitossa. Ja sitten nämä suorat osuudet, sä voit verrata vaan suoria osuuksia suoriin osuuksiin. Niin sama, ja tietäen, mitä siellä taustalla on. Eli jos katsotaan vaikka tässä pressussa, tämä on märkä pressu, mutta koska se on niin ohut, niin se arvo on hyvin pieni. Nyt tuo taustalla yhtäkkiä niin tulee 150, koska tuossa on metallinen putki. Eli se näyttää sen, että se pystyy mittaamaan tuon läpitte. Mutta tämä märkäkin pressu on hyvin pieni arvo, koska se on vaan tuonne ohut kangas. No sitten jos mä siirrän tätä otettani ja on tällä mittarilla liian lähellä tätä kärkeä, niin nyt huomaa, että tämä arvo on korkeampi tästä samasta kohtaa. Sen takia, koska nyt se mittaa jo tuota mun kättäni. Nyt kun mun käsi on kauempana tuosta kärjestä, niin on pienempi arvo. Eli se on täysin materiaaliriippuva. Kosteusriippuva. Eli sillä voi mitata kosteutta vaan ns. Samanlaisesta materiaalista. Ja samanlaisesta, niin kuin tässä mä mittaan maata myöskin ja vettä. Sitten mä voisin mitata maata ja ilman vettä. Mutta se pitää tietää, myös naula tai mikä tahansa siellä taustassa vaikuttaa siihen arvoon, että se on erittäin tulkinnanvarainen juttu, mutta semmoiseksi vertailu, jos on tietää, mikä on tausta, niin voi vertailla sitä.